Morjesta! Minä olen Mr. Etätyömies ja tässä videolla poikkeuksellisesti muuhun sisältöön poiketen teen asiavideon. Eli normaalisti en tee asiavideoita, minä teen vaan normaalin elämän videoita, mutta tässä videossa kerron sädehoidosta nykypäivänä potilaan näkökannasta. Eli palasin juuri 6. sädehoitokerralta ja tällä kertaa sain luvan ottaa videokameran mukaan ja tein erittäin nopean tommosen yleisesittelyn tästä sädehoitolaitteistosta eli Varian TrueBeam laitteistosta, joka on tällä hetkellä, sanotaanko, viimeistä huutoa, eli tarkin ja paras sädehoitolaite, eli niin sanottu lineaarikiihytin. Ja minkä takia teen tämän videon? Sen takia, että selkosuomen kielellä, no minä en puhu selkosuomen kieltä, vaan minä puhun Pohjois-Karjalan murretta, mutta kumminkin suomen kielellä ajattelin videon tehdä kanssaeläjille ja ihmisille, jotka on käymässä tai tulevat käymään samaa hoitopolkua, eli syövän hoitoa ja siihen liittyvää sädehoitoa. Eli itse en saanut minkäännäköistä preppausta oikeastaan, ja ainoat videot löytyi tästäkin laitteesta niin Amerikan Lontoolla, amerikkalaisista sairaaloista, ja sekin on erittäin kliinisesti kerrottuna. Ei ollut semmoista potilaan näkökulmasta. Minä ajattelin, että minä nyt, kun minä olen potilas ja minun syöpää tässä hoidetaan, joka on sileälihasarkooma, eli leijonmykosarkooma, niin minä käyn läpi, en seikkakohtaisesti, vaan silleen niin kuin normaalille ihmiselle, niin kuin minäkin, niin järkeen käyvästi, miten tämä homma toimii. Mutta katsotaan tässä ensimmäisenä sen sädehoitohuoneen kalusto ja se itse TrueBeam-laite, eli sädetyskone. Ja tosiaan sain luvan sen kuvata. Ja se varmaan videosta huomaa että minun jännitti ihan hirveästi. Minä yritin tutkia ja ulkomuistaa asioita siitä laitteistosta. Ja samaan aikaan hoitohenkilökunta seisoo selän takana, niin olin aika jännittynyt. Tavallisuudesta poiketen erittäin jännittynyt kamera edessä. Mutta katsotaan se ja palataan sitten sen jälkeen siihen itse hoitotoimenpiteeseen, mitä sillä koneella tehdään ja mitä siinä tapahtuu. Alright, eli tässä on 6-akselinen lavettipöytä, mihin lasereilla kohistetaan karkea kohistus. Ja sen jälkeen lähtee tämä Varionin TrueBeam-kone. Tässä on ensimmäinen mikä tämä nyt olikaan, röntgentykki vastaanotin, jolla tehdään sitten CT-keilaa ja kohistetaan tarkemmin tätä konetta ja pöytää. Sen jälkeen pöytä siirtyy oikealle hoitopaikalleen, jonka jälkeen sitten itse tuo lineaarikiihytin ampuu sitten sen säteen. Eli elektronit tulee takanta, siellä on megatroni, saattaa olla vääriä sanoja, mutta kumminkin heittää sieltä tuohon parimetriseen vakuumiputkeen, joka on kuparikoileella täynnä elektroneja, jotka tulee tähän kohistimeen, ja sieltä ampuu fotoneiksi. Ja tuossa kädessä on miten se nyt olikaan, semmosia levyjä mitkä kohistaa sitten säteen vielä tarkemmin. Ja tosiaan epäilen, että minulla hoitomuotona on V-matti, eli Volumetric Modulate Arc Therapy, näin jos oikein muistan. Niin sillä tavalla saadaan. Ja tosiaan tää pyörii 360 astetta tämän pöydän ympärillä.
Mutta ei mitään, minä en tuhlaa tää enempää hoitohenkilökunnan aikaa, vaan selitetään kotona loppuun sitten ja termit oikein. Elikkä siinä oli lyhykäisyydessään se itse kone, eli tosiaan niin kuin sanoin, niin siinä on lavetti, eli hoitopöytä, 6-akselinen, hienosti sanotaan, tai ovat Amerikassa sanoneet 6D. 6D hoitopöytä, ja hoitohan tapahtuu, ainakin minun kohdalla, pääsääntöisesti näin. Eli ennen kuin sädehoitoa aletaan suunnittelemaan, niin käydään PET-CT-kuvissa, eli viipalekuvissa, jossa se hoidettava kasvain kuvataan tarkasti ja viipaloidaan, että missä se on. Minulla se on tässä jalassa tämä niin sanottu Carlos ja nivusissa yksi imusolmuke. Ja se kuva tehdään tosiaan PET-CT-koneella ja samalla käyntikerralla hoitaja ottaa myös naamakuvan, koska se kuuluu yhtenä turvamekanismina siinä TrueBeam-laitteistossa. Ja sitten kun on se tehty se PET-CT-kuvaus, niin siitä kuvauksesta lääkärit katsoo sen fyysikoiden kanssa sen tuumorin eli kasvaimen paikan ja suunnittelevat siihen tämän elektroni- ja fotonisäteilytyksen kuvion, annostuksen määrän. Niitä on useita eri voimakkuuksia, 5, 6, 7, 12 MV. MV on se muun muassa, taitaa olla se yksikkö, joku monitoring juttu. Mutta siihen mennään myöhemmin. Joo, eli siinä vaiheessa tosiaan nopealla aikataululla lääkärit tekee siihen sen sädetyssuunnitelman, joka soitetaan sitten potilaalle, eli minulle, tai jos sinä olet vastaavassa tilanteessa, tulossa vastaavaan tilanteeseen, niin sinulle. Ja ensimmäisellä hoitokerralla mennään käymään sädehoitolääkärillä, eli syöpälääkärillä, jossa käydään läpi, katsotaan samalla, minulta katsottiin myös kaikki muut imusolmukkeet, kokeiltiin läpi. Ja sitten käytiin sanallisesti läpi tämä hoito tosiaan, jonka jälkeen siirrytään sairaanhoitajan luokse, joka antaa sitten aikataulut. Minulla se oli 25 hoitokertaa ja sai antaa sitten toive kellonajan, milloin tämä voisi joka päivä toteutua, että menee niin kuin omaan arkirutiiniin hyvin. Jep. Ensimmäinen hoitokerta oli sellainen, että siellä oli tosiaan ne fyysikot mukana ja hoitohenkilökunta. Ja minun tilanteessa, koska jalassa oli tuumori ja tarvitaan tämä ihokohdistus, niin päällimmäiset housut pois, vähän paittaa ylös ja bokserin lahetta käärittiin. Sitten mennään siihen lavetille pitkälleen. Tässä TrueBeam-laitteistossa on useita laasereita, erittäin monta laaserikeilaa, joiden mukaan kohdistetaan raakakohdituspöydälle. Eli pöytää ohjataan tosiaan, niin kuin sanoin, 6-akselinen pöytä liikkuu joka suuntaan. Niin kohdistetaan raakakohdistus, mutta sehän niin kuin ihmisen tekemä käsikohdistus ei riitä tehokkaaseen sädehoitoon. Vaan sitten kun on saatu se laasereilla se kohdistettuun, siellä on monitoreja, missä monitorissa on niin kuin käytännössä topografinen kuva, eli kolmiulotteinen kuva, ja ne kohdistetaan sitten nykytilanteeseen. Ja sen jälkeen hoitohenkilökunta poistuu, ilmoittaa, että nyt hoito alkaa, ja tämän jälkeen tulee ensimmäisenä tulee aukeaa nämä siivet, missä on röntgentykki ja reseptori. Termi voi olla väärin. Eli vastaanotinlevy. Ja sitten tuo pöytä kääntyy, no minulla ei tietysti kädet käänny tarpeeksi, mutta se kääntyy niin kuin mittaa sen täyden ympyrän siitä koko ajan. Eli siinä tapahtuu röntgenkuvaus, KV- tai MV-kuvaus.
Eli puhutaan kumminkin niin kuin, TT-kuvauksen tapaisesta kartiokeilauksesta. Eli se kuvataan se tuumorin paikka joka ikinen kerta, että se on kohdistettu oikein se hoito. Sitten lähtee röntgentykki ja reseptori siirtyy pois. Odotellaan, minä olen laskenut sekuntia, 40-70 sekuntia menee, kun tietokone laskee sen tuumorin säteilytyksen kohistuksen ja samaan aikaan ihokartoituksen, että potilas on varmasti oikeassa paikassa. Ja tämän jälkeen pöytä tosiaan siirtyy sitten siihen hoitoasentoon, eli ne laserkohistukset automaattisesti. Ja ensimmäisellä kerralla tuli myös sen tuon lineaarikiihdyttimen vastapelti, eli mikä ensimmäisellä kerralla ottaa ne säteilytyksen läpimeneet asiat vastaan ja kuvaa sen hoito vasteen. Eli siihen todennäköisesti tulee se annos piirtyy myös sitten tarkasti. Ja itse hoito, se kun se alkaa se kone sirisemään ja kiertää sinut niin kuin kertaalleen noin ja takaisin, niin se on palttiaralla 30-40 sekuntia. Eli todella nopea, täysin kivuton. Missään vaiheessa hoitoa niin ei tapahdu niin sanottua ihokontaktia tai kosketusta. Ja tosiaan tämä elektroni- ja fotoni säteilytys on täysin kivuton toimenpide. Eli ainoita jälkimahdollisuuksia on siinä, että hoidettavan paikan iho saattaa saada pitkän ajan kuluessa, eli kun hoitoja on käyty useita kymmeniä, niin saattaa tulla niin sanottu aurinkoihottuma. Eli saattaa tulla semmoinen rasvasta vaativa ihottuma siihen. Tai auringon polttama. Mutta tähän on annettu neuvo, että siitä huolimatta onko reaktiota tai ei, niin hoitokohta kannattaa rasvata kunnolla. Näin. Eli se on niin kuin normaali tilanne. Tämä on siis normaalin yhden kasvaimen säteilytystoimenpide. Eli mennään lavetille, hoitohenkilökunta laittaa lasereiden mukaan sinut kohilleen ja katsoo monitoreista, että kohdistuspisteet on samat, poistuvat pois. Tämän jälkeen röntgen tai TT-kuvaus, keilakuvaus katsoo vielä tarkalleen tuumoreiden paikat tai tuumorin paikan. Kone laskee, että olet oikealla paikalla ja säde tulee oikeaan paikkaan. Ja tämän jälkeen tulee sitten tosiaan tuo lineaarikiihytin ja se kiihyttää ne elektronit tuohon linssiin, jossa on suodatin, joka levittää sen keilamaisen ja missä yleensä keskellä on tehokkain säde, niin sen linssisuodatin jakaa vielä tasaiseksi matoksi ja sen jälkeen tulee monilevy kollimonaattori. Kyllä, taisi olla oikein. Monilevy kollilaattori. Joka tapauksessa semmoinen levystä tulee, joka liikkuu, sillä on useita metallilevyjä, jotka suuntaa sen hoitavan säteen juuri saman muotoiseksi, kun se on se kasvain, että säästetään sitten sitä tervettä kudosta siitä ympäriltä. Ja näin se pyörii, se kuuluu, kun siellä koko ajan levyt liikkuu, kun se hakkee sitä paikkaa. Kone on noin 45 senttiä sädetettävästä kohteesta. Se sinne pyörähtää ympäri tosiaan, ajaa ääriasentoon, kääntää linssin ja suorittaa toiseen suuntaan samaan. Eli tapahtuu niin sanottu 3D-sädetys. Eli VMAT, niin kuin taisin sanoa tuollakin, että VMAT, eli Volumetric Adjusted Therapy. Kyllä, joku tämmönen se oli. Volume Modulated module voi että miten nyt
pitää ne leikata pois, jos minä en leikkaa mitään. Mutta V-matti on kumminkin, että se on niin kuin, se on määräsäädetty kaarihoito. Eli tosiaan se menee kaaressa se hoito, näin, ja sitten se ampuu just sen näköistä sädettä ja sen muotoista sädettä, kun on tuumori. Että saadaan marginaalit pieneksi ja terve kudos hoidettua. Sitten kun se on pyörähtänyt ympäri, koneet menee takaisin lähtöasentoon ja hoitohenkilökunta tulee laskemaan hoitopöydän alas ja se on siinä. Ei ole ihmeellinen eikä kummanen asia. Eli siinä oli niin kuin itse hoito. Ja nyt minä voisin oikeastaan tähän loppuun vielä sitten noita enemmän niitä selvittää niin kuin teknisiä asioita siitä itse TrueBeam-laitteesta. Eli jos jotakin kiinnostaa niin kuin teknisesti, miten se toimii, mitä siinä on niin kuin mahdollisuuksia ja minkälaisia termistöjä siinä on, niin minä voisin kertoa tähän loppuun. Mutta sen minä teen tietokoneella ja samalla siinä on tekstit esillä, niin mennään kahtomaan. Alright, eli käydään pikkusen toimintaperiaatetta läpi tästä TrueBeam-laitteesta. Eli tässä on kerännyt vähän pääkohtia, eli toimintaperiaate, teknologiat, hoitomuodot, potilaan kohdistus, kuvantavis, laitteisto sekä turvajärjestelmät ja käyttöliittymäohjaus. Eli käydään näitä tässä pikkusen nopeasti läpi, ei hirveästi tuhlata aikaa. Eli yritän säätää tämän tietysti toimimaan. Eli toimintaperiaate on TrueBeam on lineaarikiihdytin, eli linakki, jota käytetään sädehoidossa syövän hoitamiseen. Se toimii seuraavasti. Elektronin lähde tuottaa elektroneja, jotka kiihdyttää suureen nopeuteen. Koneessa on noin 2 metriä pitkä tuo kiihytysputki, vakuumilasiputki, jolla hoidetaan se elektronien kiihytys. Ja se on magnetroni, muistaakseni se vehe, millä se käynnistetään, eli samanlainen kuin mikroaaltouunissa, mutta vähän jytäkämpi. Alright. Elektronit osuvat targettiin, eli kohteeseen, joka on tuossa kuvauspäässä, jolloin syntyy korkeaenergistä fotoneita koostuva sädetaivaa. Vaihtoehtoisesti elektroneja voidaan käyttää suoraan. Ja tosiaan targetti on sen ison tukakuivaimen näköisessä pömpelissä. Ja säde suunnataan potilaaseen monilehtikollimaattorin MLC:n avulla, joka muokkaa säteen muotoa kasvojen mukaisesti. Eli kuten äsken tuossa ihan niin kuin puhumalla, jos selvitin sama asian, niin siellä on siinä päässä kuulee, kun linssin takana ne levyt muokkaa sitä säteen muotoa samalla kuin kasvaimen muoto on. Jees, eli TrueBeam mahdollistaa sekä fotoni- että elektronittisäteilyn käytön eri energioilla 6, 10, 15 JNE, MV. Se on monitoring jotain oli se yksikkö. Jees, sitten me mennäänkin tosiaan teknologiat ja hoitomuodot. TrueBeam tukee useita moderneja sädehoitomuotoja. IMRT, eli säteen intensiteettiä säädetään tarkasti. Nyt on nämä käsitteet, pitää muistaa, että nämä on niinku annettuja käsitteitä. Ja minä olen sitä mieltä, että minulla on tuo V-matti, eli Volumetric Modulated Arc Therapy. Säde pyörii potilaan ympäri ja säteilyä annostellaan kaarena. Joo, eli tuo on se, mitä minulle ainakin käytetään. IGRT, eli kuvaohjaus ennen hoitoja tai sen aikana. Eli tämä oli se puhun, kun se on se röntgentykki ja vastaanotin, eli se kiertää ja katsoo, että kasvain saadaan kohdistettua hyvin nimenomaan V-mattia varten. Ja SPRT ja SRS, niin nämä on korkean tarkkuuden sädehoito pienikohteisia, jos puhutaan pääalueen noista kasvaimista tai vastaavista. Joo, ja
ensimmäisenähän se on tämä potilaan kohdistus ja kuvantamislaitteiston käyntö, eli KV ja MV kuvantaminen, röntgenkuvat KV ja megavolt-kuvat MV ennen hoitoa tarkkaan kohdistukseen. Niin tämä tapahtuu tosiaan, kun mennään lavetille ja potilas kohistetaan laasereilla, niin sen jälkeen tulee tuo röntgenkuva kuvantaminen, eli CT-kan, tuo Cone Beam CT 3D-kuvantaminen hoitoasennossa, joka kohistetaan ja yhdistetään siihen tietokoneohjelmaan, joka hoitaa sen säteen oikeaan paikkaan, ettei vaan ammuta turhaan terveitä kudoksia. Ja lisälaitteita tulee sitten tarpeen mukaan. Nämä ei varmaan kuulu. Kyllä. Ja niin kuin monta kertaa sanonut, hoitopöytä on 6-akselinen hoitopöytä, eli 6D. Ja voin sanoa, että kuule siinä on ralli on päällä, kun se asentaa itsensä paikalle. Eli minulla henkilökohtaisesti on huomannut, että kun tietokone ohjaa sädetystä varten tuon pöydän, niin se ajaa tosiaan siihen sädetyspisteeseen ja kääntää vielä pikkusen asteen kymmenyksiä sivulle päin, että minun kropaan painopiste muuttuu niin kuin toiselle kankulle. Eli todella tarkka, erittäin tarkka säätö on tässä. Turvajärjestelmät. Tätähän moni haluaa tietää, että millä tavalla on hoidettu se, että jos tulee joku pakoomainen tarve poistua tilanteesta tai liikahtaa, niin kone pysähtyy automaattisesti, jos hoidettava potilas liikkuu liikaa siinä kameran alla. Eli toisin sanoen, jos pelkää sitä, että jos minä nyt en aivan välttämättä ihan jäykkänä ole siinä niin kyllä kone huomaa. Kone huomaa sen, että jos hoitopiste muuttuu, niin se lopettaa hoidon, ettei terveisiin kudoksiin turhaan anneta sädettä. Säteily ei käynnisty, jos kaikki asetukset ei täsmää, eli kun kuvataan röntgenillä, katsotaan 3D-skannauksella ihokuvaukset, eli katsotaan, että kaikki ihon korkeudet ja paikat on kunnossa ja kohdistus ei ole kunnossa, niin hoito ei lähde päälle. Eli siinäkin on erittäin turvassa saapi olla. Ja koko ajan tapahtuu jatkuva laitteistossa säteenvalvonta, eli tuossa säteen ampumisyksikön viimeisenä on ionikammiot 2 kappaletta. Kammio 1 mittaa, että linssin läpi tulee pyydetty määrä sitä säteilyannosta, ei yli eikä alle. Se menee siihen, ohjaa sitä konetta ja kammio 2 seuraa, että se on samassa vaiheessa. Jos jompikumpi 1 tai 2 putoaa pois pelistä, säteilytys keskeytyy. Eli kaikki on erittäin tarkasti hallinnassa. Käyttöliittymä ja ohjaus, niin hoitajilla on runsas määrä monitoreita ja valvontalaitteita omassa siellä valvontatilassa, mistä ne katsoo sen säteilytyksen automaattisen toiminnan ja hoitosuunnitelmat, ja siellä tosiaan tehty hoitosuunnitelma, eli se tuumorin 3D-kuvaan yhdistetty säteilytysliike, niin ladataan järjestelmään ja se ohjelma menee myös tuohon TrueBeam-koneeseen, että vältetään kaikki nuo ohjelmalliset viiveet sitten siinä hommassa. Ja viimeisenä tuossa lukee, että käyttöliittymä on suunniteltu nopean työnkulku ja potilasturvallisuuteen. Semmonen. Eli toivottavasti tämä oli nyt tarpeeksi kattava tietopaketti potilaalle, eli tässä ei nyt ole puhumassa lääkäri, ei ole puhumassa laitemyyjä, vaan on puhumassa potilas, joka on käymässä juurikin tällä hetkellä tätä henkilökohtaisesti tätä sädehoitoa. Ja ei siinä muuta. Ei kun onnea tulevaan ja palataan asiaan. Kiitoksia.
Moi!